En tiedä, oliko se niinku jostain ohjeiden ymmärtämisessä ongelmaa vai sanoinko mä vaan väärin. Että niinku multaan asti piti olla ihan keltaista. Oikee puutarhanhoitaja tuli paikalle kertomaan, että mitä tää menee. Kuule Arttu, mä en tiedä, olis täs jotain viherpeukalla. Lopeta! Se pitää vetää multaan saakka, mä sanoin sulle. Sä oot tehnyt aamulla. Monelta sä heräsit? Kuudelta. Mitä sä oot tehnyt? Mä luin vähän aamulla. Sitten mä kirjoitin vähän 5-minute journalin. Sen jälkeen mä tein sen kansikuvan, mitä videona on. Mä otan sen sinne journaliin, kuin kiitollinen sä oot musta. Joo. Se on aina ensimmäinen, mikä mun tulee mieleen. Meillä on hälytin päälle. Ei. Ootko ottanut pois? On. Meillä on tuollainen uusi hälytin järjestelmä ohjiin ja muihin. Ja laitetaan yöllä päälle. Niin mulla on muutaman kerran aukastu ovi ja se hälytys on ruvennut soimaan. 4 kertaa aukastu. Kuukauden sisään 4 kertaa aukastu ovi. Ja siitä heti lähtee hälytys tonne sektoralarmille ja sitten ne soittaa meille ja me ollaan taas sillä sori. Olisikö mä nostaa vähän tytölle säästöpossua? Se kaiversi itselle tosi turvallisen reijän. Do it yourself. Harrastatko kuvaa? Me ollaan oltu vähän laiskoja nyt kuvaamaan, mutta yritetään skarpata. Mitäs me ollaan tehty? Meillä on nyt nurtsiprojekti, pitäisi saada kuntoon toi nurtsi. Se on ihan kauhean näköinen. Rrkkä, vedetään. Vastia saa. Katsotaan kauan Arttu jaksaa. 2 minuuttia, niin sit se lopettaa. No mikä alana. Minä jakson. Mä en tiedä, oliko se niinku jostain ohjeiden ymmärtämisessä ongelmaa vai sanoisko vaan väärin. Mut niinku multaan asti piti olla ihan keltaista. No näköjään se on vähän helpompi tolla. Mena, hae tuolta yksipiikkinen, niin mä vedän yksi kerrallaan tuolta. Tällähän on helppo vetää. Pitäisikö mun näppiin oikein yksi kerrallaan tuolla? Mena. Hyvä Arttu. Nyt sä ymmärsit. Rikot, sä kato rikot niitä ja mä sit haravoin noin pois. Ihanaa parisuhdeaikaa, voi no. Että. Tästä oikee puutarhanhoitaja tuli paikalle kertomaan, että mitä tää menee. Kuule Arttu, mä en tiedä, olis täs jotain viherpeukalla. Lopeta! Se pitää vetää multaan saakka, mä sanoin sulle. Älä nyy! Leksikin on silleen, älä kiusaa Alona. Nyy, kiusaa se, joo. Arttulla on mennyt 5 minuuttia. Mä olin just sanomassa, että ei oo 5 minuuttia maininnut siitä. Arttu, mitä sä teit tänään? No ei se mikään iso juttu ollut. No mikä, kerro nyt. Semmosen leuavetotangon vaan tosta näin. Hän oli seuraavaksi talon ruveltu rakentamaan. Joku näköjään se käy mut vähän käden käänteessä tommoset. Jos leuavetotangon kanssa meni 2 päivää, niin onkohan se talon rakentamiseen kuin? Miksi? Mä ei suunnittelu enää. Niin aivan. Niin siis, toi tolppa tuolla. Ja tanko.
Hieno on Arttu, joo. Jos mä olisin saanut tehdä se ihan rauhassa ilman sun neuvoja ja aikatauluja. Ei niin. Ilman sun neuvoja ja aikatauluja, niin kuule, ois ollut pystyssä jo alle aika yksin. Aivan. On niin nätti tää teidän nurtsi. Oi vitsi. Ai että. Siis kattokaa, kun näet, mä en tiedä, onks toi niinku lunta vai ja hometta vai mitä toi on toi valkoke. Arvaa mitä. No. Alle kuukaus, niin se on saman näköinen. Kerran päästetään tää täysty tuohon ulos. Haravoi, haravoi, Alona. Mitä? Haravoi, haravoi. Ei levätä. Arttu kans. Ei mitään, tässä on jo 1,8 vedä. Ja hienolta näyttää, voi että. Päästetään vaan Leksi tänne yökyöön, niin voi kaivaa tän pihan auki. Nyt mä oon niinku kahden vaiheella, että annaks mä vaan olla niinku paket. Ja antaa sen olla sellainen kuin se on. Yritetään asfalttiin. Rakennetaan skeittipuisto. Joo. Mun ehdotus oli uima-alla siihen. Sä nyt kun sä oot noin näppärä käsistä, kun Arttu on tehnyt leuanvetotangon tonne ja nyt se laittaa dippitelineen, se on oikein pistänyt betonia sinne kuoppiin ja kaikkee. Ja sä voisit olla semmosen maan sisään rakennettu trampoliini. Tiedätkö se, että se trampoliinin hyppyjuttu on siinä niinku nurtsin samassa koon? Joo. Raksataan, hä? Justiin. Onks hyvä? Painoa se on. Kunnon kuraa. Pari kiloa tässä nyt on. Tää on mun työ. Oliko se puolella? En mä tiedä. Hyvä. Sitten. Miltä näyttää? Näyttääks hyvältä? Natsi! Tänne! Kato tuolla toi natsi huuta. Tule tänne. Tule tänne, Leksi. Mut ei. Nyt Artulla seuraava projekti rakentaa meille tänne terassille niin semmonen hieno katos. Sellainen. Et jos tarvitte rakennusmiesti, niin I'm your guy. Joku kysyy, että rakennat sä leikkimökin lapsille. En oo vaan, että noin vanhemmat tytöt on varmaan 15 ennen kuin se on valmis leikkimökki. Niin. Mitäs muuta me ollaan nyt koronaa? Mä otin pikku paussia ja lähdin pariksi päiväksi mun siskolle viikonloppuun. Paussi. Olipa hyvä paussi. No. Sait 8 tuntia siellä ja sit sä tulit tänne katsoa, miten täällä meni. Lopetaan. Tuli tähän. Enhän tullu. Tuli katsoa teitä. Tuli ikävä. Paussi. Nyt on perjantai 17. päivä ja mä tulin mun siskon asunnolle yksin Leksin kanssa. Täällä ei oo siis mun siskoakaan. Mä tossa huomasin eilen ja toisessa päivänä, että alkoi olla vähän niin kuin hermot tosi kireellä. Ja sit mä tajusin, että mä en oo koko tänä korona-aikana ollut yksin ollenkaan. Ja itse asiassa ennen kuin tää korona homma alkoi ja koulut meni kiinni, niin meidän tytöt oli kipeitä viikon, joten ne on ollut niin kuin viikon ennen sitä jo kotona. Elikkä tammi-helmi-maalis jotain.
Ja sit mä aloin huomaa, että nyt niin kun oikeesti mä oon niin kun koko ajan semmonen ja pitun ärsyttävä ämmä, joka vaan valittaa kaikesta ja nostetoi ja teetoi ja teetoi. Töitä on ollut riittävästi. Niitä mä oon tehnyt kans kotona. Samalla kun lapset tekee koulua. Mutta siis huomasin vaan, että en ole ollut yksin ollenkaan. Ja sit alkoi jo tuntua siltä, että jos joku sanoo vielä kerran maam, niin mä oikeasti räjähdän. Joten mä lasin viiniä. Leksi on mun mukana. Mulla on tuo viinirypäleitä, hyvää ruokaa. Sitten mä vaan oon. Nyt mä vanhemmiten on oppinut sen, että on ihan oikeesti ok haluta olla myös yksin. Ja plus mä luulen, että mun lapset ja mun mies tykkää musta paljon enemmän sen jälkeen, kun mä tuun täältä kotiin, kun mä oon saanut vähän levätä. Enkä mä oo sellainen perseelle ammuttu karhu koko ajan. Mä menen vähän lepään. Mä menen pelaan vähän Survivor-videopeliä. Ei videopeliä, kun nettipeliä. Tämmöistä rahapeliä. Mä oon ihan innostunut siitä. Ja muuten nyt tän 2 viikkoa eksklusiivisesti vain Leo Vegasilla. Mä en pelaa isoilla rahoilla. Mua ei, se ei ole niinku sen voiton takia. Mä oon sellainen, että mä koko ajan mun aivot raksuttaa töitä, kun mun työ on usein luovaa, innovatiivista työtä, missä mun tarvii niin kun koko ajan saada niin kun jotain ideoita jostain. Niin mä tunnen, että mun aivot niin kun raksuttaa koko ajan. Niin toi pelaaminen on sellainen, että sen aikana mä jotenkin keskityn vaan siihen peliin. Mä mietin töitä, mä mietin perhettä, mä mietin mitään. Puhuttiin, että tehdään niin, että yritetään olla niin kuin... Hankitaan meiltä toinen kämppä. Että yksi pääsee aina sinne piiloon. Olin sanomassa... Oli studio siltä, hankitaan toinen kämppä. Olin sanomassa, että ei olla ilkeitä toisillemme, mutta Arttu on jo heti ottamassa toista kämppää. Koska hermot on ainakin mulla, Arttu nyt vaan esittää tässä valittelee, että mulla on aina välillä vähän hermot kireemmällä. Tuntuu, että kaikki asiat ärsyttää. Niin luin jostain, että erotilastot on noussut. Pienne. Joo. Koronapäiväkirjat. Me ei olla eromassa, mutta on ollut kyllä vähän välillä kireemmällä. Näistä parisuhderiidoista puheen ollen, niin käykääs kurkkaan, jos tänään, mikäs päivä on, keskiviikko, 22.4. katsotte tämän jakson, niin Ali Jahangirilla oli kysymys, että kertokaa teidän parhaimmat riidat koronan aikana. Siellä löytyy aika mukavia ja tyhmiä riitoja, mitä ihmisillä on ollut. Oli kyllä ihan huojentavaa kuulla, että me ei olla ainut, jotka täällä riitelee. Nyt on jo vähän parempia päiviä, mutta kyllä tuossa oli muutama päivä aika semmoista tiukkaa, että sanotaanko näin, että laitoin terapeutille viestiä, että hei, pidätkö etätunteja? Ja mut pidettiin ja oli hyvä keskustelu ja saatiin vähän päästellä höyryjä ja näin. Mitäs muuta? Treenit. Että mä en tiedä miten te muut, mutta mulla alkaa nää kotitreenit käymään. Ne tulee korvista. Musta tuntuu, että mä niinku juoksen koko ajan ja mä kävelen koko ajan ja mä pyöräilen ja kaikkea, mutta se vaan ei näy missään. Nyt mä otin sitten niinku avuksi sen, että mä rupesin noudattaa ihan tarkkaa ruokavalioa. Vaikka mä oon pyrkinyt siihen, että mä en nyt mitään ruokavalioa ottaisi, mutta mun kroppu vaan ei toimi, ellei mä noudatan tiettyä systeemiä. Ja nyt heti lähti kilo, mutta katsotaan mitä tässä nyt käy. Ehkä se nyt on se merkki, että tässä korona-ajassa, kun on vähän stressiä ja muuta, niin ei ihan toi kroppakaan toimi niin kuin pitäisi. Mutta
iso kiitos mun rakkaalle pojalle Danielille, joka on tehnyt mun kanssa kotitreenejä. Me tehdään muutaman kerran viikossa yhdessä FaceTimein kautta treeniä. Mitä sä teet? Oh my god, mä niin tyhmä, mä lähdin etsiä mun puhelinta. No niin. Voi vitsi. Oot sä yhtään vaihtunut? Mulla on vaan noussut paino. Mä en taiva. No niin, let's go. Tee. Joo. Sitten meidän ihana Liana järjesti meille yksi päivä elokuvaillan. Hän teki meidän kodista elokuvateatterin. Päästiin hetkeksi elokuviin. Okei. Mä tuun selittämään teille kaiken tuolla noin, kun te saatte paikan. Ensin annan teille liput, okei? Okay? Mm-hmm. Okei, okay, tässä sinun lippusi. Mm-hmm. Menkää siihen niin. Okei. Okay. Oi, meillä on täällä elokuvateatteri. Niin on! Joo. Ihan se oikein. Miksi? Saatko tehdä tolleen? Näin, niin, saatko tehdä tolleen? No, sitten. Ensimmäiseksi voisin tarkistaa lippunne. Okei. Okay. Mm. Tässä. Irti. Joo. Ei rypäse se siihen. Ei, kun en muuta ensin katsoa se. Okei. Okay. Tässä. Okei. Okay. Ja siitä kiinni. Kiitos. Okei, okay, katsokaa teidän paikkanne. Tässä on minun paikka. Olen. Okei, no niin. Nyt minä tulen selittämään teille tämän mitin. Voi lukeeko tuolla exit? Joo. So, okay. No, Arttu. Please be quiet. Ei se mitään. Arttu, varoisitko? Oi, what? Kirsikkanan kakun päälle tähän oli tämmönen tilanne, kun mä nypin Artulta semmosia pitkiä kulmakarvoja, mitä sille kasvaa aina välillä. Ja kun häntä sattui, mun mielestä hän ylireagoi. Niin tästä tuli riita. Ihan oikeesti! Pakko se ottaa yksi kerralla, koska mä voin ottaa... Joo, kyllä mä ymmärrän, että yksi kerrallaan, mutta ei se voi kestää 10 sekuntia se yhden vetäminen. Sä et saa kohta leikkiä niillä enää. Mä menen jollekin toiselle. No niin. Parempi. No. Ai. Mä lautana on pitkiä. Tai siis miten vanhan miehen kulmakarvoja kasvaa metrin mittainen. Me mentiin tämän jälkeen nukkumaan. Riidoissa. Näin jälkeenpäin se vähän naurattaa, että tollanen nyppimistilanne niin johti riitaan. Mutta pistäkää hei kommenttia, minkälaista teillä on. Onko teillä lepposaa, sujuvaa? Jos teillä on riitoja, kertokaa vähän miten, minkälaista ja tuleeko riitaa turhasta. Ja jos tulee, niin miten te ratkotte niitä. Pistetään sellainen keskustelu pystyy tämän videon alle. Mä oikeasti nyt haluan jotain kuulla, miten teillä menee ja kuule teidän ajatuksia. Ja tietty tähän loppuun, niin pistäkää meidän Instagram-tilit seurantaan, koska nyt kun on oikeasti vähän semmoinen fiilis, että välttämättä ei aina ota sitä kameraa esiin, niin me kuitenkin kuvataan meidän IG-storia. Sieltä löytyy kaikista eniten materiaalia. Ja pistetäkää tietysti kanava seurantaan, koska sitten me saatan joskus extempore laittaa jakson ulos. Ja mitäs vielä? Niin, toi Survivor-peli, mitä mä pelasin, kun mä olin Juulin luona,
siinä oli lauantai. Se on ehkä enää viikon Leovikasilla eksklusiivisesti, niin käykää kokeilemaan. Se ei ole siellä enää kauan. Mutta eipä tässä muuta. Kuulkaa tsemppiä teille kaikille kotiin. Ja mä oikeasti tarkoitan, jos olette perheen kanssa, nauttikaa ajasta yhdessä, vaikka oottekin koko ajan yhdessä. Halaikaa paljon, rakastakaa, olkaa ystävällisiä toisillenne. Jos oot yksin, toivon tsemppiä sulle. Ja kyllä me kaikki tästä selvitään. Vaikka sitäkin hoetaan koko ajan, mutta pakko sitä on nyt hokea. Niin se vaan on kliseistä, kun se on, niin kyllä tästä selvitään. Ihminen on siinä mielessä erikoinen otus, että me pystytään selviämään todella, todella vaikeasta tilanteesta. Kyllä me selvitään tästäkin. Kiitos kaikille seurasta ja nähdään taas.